Moni on varmaan huomannut, että tämä ulkoreisi kiristää aika usein, mutta todellisuudessa se kireys johtuu siitä, että täältä pakaralihakset ja sitten tässä sivussa tämän leveän peitinkalvon jännittäjälihas kiristyy ja ne kiristää sitä kalvoa myös. Meillä on 3 hierontapistettä, mitä me voidaan hieroa pallolla ja siten saada sitä koko kalvoa sieltä sivulta rennoksi. Ja mä näytän nyt teille yhden täältä. Käydään selinmakuulle. Asetetaan pallo sinne keskimmäisen pakaralihaksen alle, eli aika tonne pakaran sivuun ja yläosaan. Ojennetaan se hierottavan puolen jalka ja käännetään lantiota sinne palloa kohti ja sieltä kevennetään pikkusen pois. Tee rauhalliseen tahtiin ja muista, että ei saa tuntua liian kipeältä, mutta makea tuntemus saa tulla siitä, kun viet painoa pallon päälle ja kevennät. Voit tehdä noin 10 kertaa sinne yhteen kohtaan pallohierontaa ja vaihtaa sen jälkeen puolta.